Tässä. No. Aika tehdä tänne. Tää on viileä. Mukava viileä. Me ollaan huonossa. Mutta mekin no. Sisällä. Jälkiruot laitetaan. Lepoasentoa. Ja taas muistat se. Me ollaan nykyään Speedia-yhtyö. Niin me ollaankin. Kyllä. Speedia-yhtyö. Speedia-yhtyö. Tarkoittaako sitä? Me ollaan hidasteekäyliä. No hyvä, joo. Hieno homma. Eikä se ole mikään alalaji, se on päälaji. Ja mitäs kohti siinä? Hieno, jaa. Siellä on jotain juomia. Niissä luki prosenttimääriä. Ota se, missä on liikaa. Onko? Voihan kekkoja ja kakkoja. Nää on kyllä niitten Elynen Turbiinin juomia. Siis... Kai me yhden tuskalleta auttaa. Pullo on muusikon tutti, näin se on. No niin, näin se on. Otetaan. Me meillä pullottaa meidän pelittikaapista, niin kyllä voidaan auttaa. Joosef käveli metsässä törmäs isoon puuhun. Kyllä, ja vielä isompi lennonpönttö tippuu ne päälle. Suoraan päälle. Se ikävä homma. No nyt on pää paketissa. Niin, sen haluamme teille sanoa. Tai emme haluaisi, mutta... No pakko se on. Niin. Selitys on oltava. Hän on kotona pää paketissa. Päässä on vain yksi reikä sussireisillä tehty suun kohan, että juomaa saa sisään. No, sillä minä just on ei kehtaa. Ei pysty. Niin. Pelottaa, että... Mutta kun ei näe, niin ei pääse maailmalle, eli tänne. Niin meillähän on täällä valmiina, kun ollaan kutsu vielä. Niin, meillä oli biisikin. Lunta taas hei täällä lukee. Se oli mikä se oli. Tietokoneella lukee, että sen nimi on paljastaja, sulla on se itsensä. Pelkkä paljastaja. Joo. Pelkkä paljastaja. Pelkkä paljastaja. Joo. No niin, tää on viime vuosituhannella nauhoitettu, mutta kai se vielä... Ootsä valmiina? Joo. No niin, timantti ja kei.
tää oli hieno. Ei arvaa.